ja tervetuloa kuuntelemaan automaattisen tienaamisen lyhyttä tiedotetta. Tänään on 30.12.2023 ja 2 päivän päästä on uusi vuosi 2024. Mennään suoraan asiaan. Tammikuussa maksetaan ulos $10 miljoonan edestä komissioita. Vuoden 2024 ensimmäiselle vuosineljäkselle suunnitelmana on oman datakeskuksen avaaminen, jonka parissa on tehty töitä muutamia vuosia. Tällä hetkellä yli 300 hengen tiimi vie asiaa eteenpäin. 3 suurimmasta markkinoilla olevista datatoimijoista ja pieni näistä toimijoista on saavuttanut $500 miljoonan liikevaihdon. Kun OnPassive on mukana markkinoilla, yhtiö jakaa tuottoa tästä myös omille jälleenmyyjille. Yhtiön suunnitelmana on 01 ja siihen ei ole mitään estettä. Tarjotut datapalvelut ovat tekoälyn ohjaamia, huippulaatua ja edullisimmilla hinnoilla. Toinen suunnitelma samalle mainitulle ajanjaksolle on toteuttaa oma maksujärjestelmä. Näiden suunnitelmien toteutuessa yhtiö on omavarainen eikä ole riippuvainen enää ulkopuolisista kolmansista tahoista, jotka ovat aiheuttaneet viivettä ja haitanneet liiketoimintaa. Kun tämäkin tavoite on saavutettu, olemme vaiheessa, jossa kukaan ei voi estää enää liiketoiminnan räjähtävää kasvua. Eli voit liittyä mukaan ilmaiseksi. Videon kuvauksesta löydät linkin, josta pääset rekisteröitymään heti mukaan ilmaiseksi. Sekä voit alkaa käyttämään ilmaisia tuotteita, säästää aikaa ja halutessasi voit valita itsesi jälleenmyyjäksi ja ostaa jonkin maksullisen tuotteen tai useamman ja aloittaa menestymään vahvasti heti vuoden alusta alkaen ja ilman vaivannäköä. Lue myös tämän lauantaipäivän uusin uutinen OnPassive-ekosysteemistä ja valmistaudu uuden vuoden juhlintaan OnPassiven tyyliin ja seuraa tiiviisti ekosysteemin päivittäin ja OFounders Back Officea, jos sinulla on pääsyoikeus myös sinne. Hyvää, onnellista ja menestyksekästä uutta vuotta 2024 ja pysy kuulolla.